Onko tässä mitään, niin huomaatko mitään eroa tässä? Ei tässä sillä tavalla ole kyllä. Ajamisessa ei ole mitään. Jaa. Ihan samalla tavalla. Jaa. Oliko se niin, että se oli tää boksi, joka oli tää uusi, tai Joo. tää ei ole ollut aikaisemmin? Ei. Se on siinä niinku apukuskin paikalla on nyt tietokone. Joo. Sitä ei voi sanoa. Niin teillä ei voi koskaan olla nyt apukuski sitten mukana? Voi. Siinä on penkki siinä laatikon kyljessä on. Mekin ollaan, se periaatteessa mekin ollaan niinku apukuskia. Kyllä. Että eihän täällä niinku semmoista voi olla, että kaksi kuljettajaa ajaa, se toinen varsinainen ja toinen alustaa. Vai mitä? Joo, ei. Se on koulutusajossa tietenkin ajo-opettaja, kun on tässä. Niin. Se on se pääasiallinen tarve. Joo. Tässä nämä näkyvimmät muutokset nyt on tämä uusi ajotavan valitsinvipu ja sitten automaattiajopainikkeita tuossa. Joo. Tämä kuulutuslaite. Joo. Ne on ne, mitkä vähän kuljettajalle näkyy. Tässä tosiaan niin kuin, tässä missään niin kuin, kiihdytyksissä tai jarrutuksissa ei huomaa mitään eroa. Ei mitään. Kaikki on ennallaan siinä. Joo.